Sparta! Viisi metriä! Helppoa! Saanko mennä nyt? Sparta! Onko se pappa? Minusta on vaan niin hurjan kiva oppia uimaan. Hei, kato vähän eteen! Oi, anteeksi. Minä en katsonut. Yritin katsella, sinä en tiedä, haita. Haita! Heureka! Nyt keksin! Antti, keksin! Siitä haista! Viimeinen tieto, se kappasi viemäriverkkoon. Eihän. Joo, ja se ui varmasti tänne isoa putkea pitkin ja iloutu syvään pään. Eihän. Joo, älä kerro siitä kellekään. Nyt kaikki riviin! Enkö saa kertoa Iirollekaan? Hyvä on, Iiro kyllä osaa pitää salaisuuden. Se on ihan sun takana! Mitä? Eipäs ole. Sparta!